Salomonin 8-sarjan sukset on suunniteltu aktiiviselle kuntohiihtäjälle. Mallistosta löytyy sukset sekä perinteiseen että luistelutyyliin. Luistelusuksessa on tärkeää se, että suksi on riittävän jäykkä ja suksesta löytyy hyvä sivuleikkaus. Koska kovalla alustalla hiihtäjän tasapaino helposti heittää, niin sen takia on tärkeää, että suksi auttaa hiihtäjää säilyttämään tasapainoa. Salomonin 8-sarjassa on hyvin korkealaatuinen pohja, se on helposti voideltavissa ja se kestää hyvin kulutusta. Silloin sulle jää enemmän aikaa nauttia hiihdosta ja mulle mahdollisuus taistella voitosta.